eduskunnassa sai hallituksen päätös leikata sosiaalietuuksia, kuten lapsilisiä ja eläkkeitä. Hallituksen toissapäiväisen kehysriihen päätöksistä leimahti eduskunnan kyselytunnilla iltapäivällä vielä kunnon sanasota. Oppositio syytti hallitusta taas kerran petetyistä vaalilupauksista. Juuri ennen vaaleja te lupasitte, että eläkkeensaajien, opiskelijoiden ja lapsiperheiden euroista ei leikata senttiäkään. Ja erikseen kysyttäessä te sanoitte, sitaatti, kyllä, tasoa ei leikata, vain muutama viikko ennen vaaleja. Nyt lopputulema on se, että näiden ihmisten tuesta te leikkaatte satoja miljoonia, te leikkaatte tasoa. Pääministeri Juha Sipilä vastasi syyttämällä talouden surkeasta tilasta edellistä hallitusta, jossa valtaa pitivät myös sosiaalidemokraatit. Tukea pääministeri sai hallituskumppaneilta. Se, minkä takia tässä suossa ollaan, niin 4 vuotta te laiminlöitte tämän maan talouden hoidon. Jos viime kaudella ei olisi tullut 100 000 työtöntä lisää, niin yhtään ei tarvitsisi leikata ei kehitysavusta, ei koulutuksesta, ei indekseistä, ei mistään. Oltiin päästyään demarien ryhmäjohtaja haukkui vielä erityisesti perussuomalaiset siitä, että hallitus päätti korottaa myös bensaveroa. Minä kyllä ajattelin, että ette te pysty lupauksenne pitää, mitä tulee Kreikkaan tai mitä tulee työttömiltä leikkaamiseen. Mutta se, että te nyt vielä tämän viimeisenkin vaalilupauksenne rippeen syötte, niin se oli kyllä yllätys. Pitää paikkansa, että sitä 2 sentillä nostetaan. Mutta maailmanmarkkinahinta on pudonnut niin, että silloin kun te olitte hallituksessa, bensa oli paljon kalliimpaa, mitä se on nyt, vaikka tämä pieni veronkorotus tulee. Pääministeri Sipilä lupasi kyselytunnin lopulla perustaa Panama-paljastusten innoittamana parlamentaarisen työryhmän harmaan talouden ja veronkierron torjuntaan. Ja keskustelu hallituksen toimista ja Suomen taloustilanteesta jatkuu jo vajaan 1/2 tunnin kuluttua tuolla Yläkerran TV-studiossamme, kun kello 21.05 alkaa suora vaalien välissä lähetys. Ja illan juontajat ovat siellä jo valmiina. Kirsi ja Jan, millaisissa tunnelmissa? Kiihkeissä tunnelmissa, niin kuin kuvasta äsken näkyi. Oikein mietin tuossa, että riittääköhän puheenjohtajilla paukkuja vielä, kun on kiihkeä keskustelu eduskunnassa. Mutta kyllä mä uskon, että riittää. Samoin. Tämä on ensimmäinen kerta eduskuntavaalien jälkeen, jotka siis olivat aika tasan vuosi sitten, kun puheenjohtajat pääsivät samaan studioon haastamaan toisiaan. Ja kuten tuosta äskeistä jutusta nähtiin, niin kyllä siellä pinnan alla kyteen. Kyllä. Ja tänä iltana pääteemat ovat talous ja työ, tärkeitä asioita meille kaikille suomalaisille, muun muassa niistä työpaikkoja ajateltiin kysyä heiltä. Eli olkaa kuulolla heti uutisten urheilun jälkeen 5:09. Ja kotimaan politiikasta EU-tasolle.